7. lähtö päättää Toto 65 perin on toteutunut avaus, duon toinen osa lähtee ryhmä ylämiverisille 2100 metriä pois numerot 5 Such as Croft ja 7 Mr. Midnight Star. Ennen päätöskohdetta arvo Toto 65 436,90 €. Lop Shoe starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Pahalaukku numero 1, Demolition Pesso, muista jää paljon. Nyt myös laukkaava 10, Velvet Underground. Mennään ensimmäiseen karteeseen ja kolmossuosikki 6, Boy Stoughton hakee kärkipaikan. 3, Nice Ass Pie seuraa johtavaa. Kolmantena sisällä 8, Carmen Birdland. Hylätään numero 10, Velvet Underground, pitkä laukka. Toista rataa taivalta ensimmäisenä 11 Wille Kempe, se kohti kärkihevosta 4 sisällä 2 Master Mariner. Takasuoraan mennään 4 New Grove Quattro toisessa ulkona avauspuolikas 11.5. Kesäiset avaukset jatkuvat, kun mennään Toto 65 päätöskohdetta. Duon toistaisen lähtöä Toto 4 avausta ollaan takakaarteessa. Kolmannessa ulkona ravaa puolestaan 9 Olive Schmidt ja porukan päättäisi sarataa pitkin 12 Made in Shades, siis viidennessä sisällä. Kärjessä 6 Boy Stoughton, takanaan 3 Nice Ass Pie, kolmas sisällä 8 Carmen Birdland, ollaan kartumassa etusuoralle. Kärkihevosta lähenee toista rataa ensimmäisenä 11 Wille Kempe, kaarrutaan etusuoraan, eli New Grove Quattro jatkaa toisessa ulkona ja 1000 metriä aikaa, 14.5, 17.5 toinen puolikas, mutta kova väliaika tonnille. Lähdetään viimeiselle kierrokselle. 4 sisällä 2 Master Mariner, 5 sisällä 12 Made in Shade, kaarrutaan tallikaaretta 900 metriä matkaa maaliin ja 2 Master Mariner nostaan neljänteen ulos. Kaarrutaan siis tallikaaretta ja kärjessä jatkaa edelleen 6 Boy Stoughton, takanaan 3 Nice Ass Pie, 11 Wille Kempe on puolittain johtava rinnalla, 4 New Crow Quadro on toisessa ulkona, 3 sisällä 8 Carmen Birdland, viimeistä kertaa kaarrutaan takasuoraan 3. ulkoa kiriin 9 Olive Smith, se saa kirissä peränsä numeron 2 Master Mariner ja 3. puolikkaan väliaika on 17.0. Lähdetään viimeiselle 500 metrille 6 Boy Stoughton jatkaa kärkipaikalla, 11 Wille Kempe on puolittain rinnalla, 9 Olive Smith kirii kolmatta ja johtavan perässä ei pysty pitämään paikkaa numero 3 Nice Ass Pie saa nyt uudemman kerran yritystä ja toiselta laukkaa 11 Wille Kempe. Sen takana pussissa 4 New Crow Quadro. Ollaan kartumassa loppusuoralle 6 Boy Stoughton johtaa. 3 Nice Ass Pie on vailla kiritilaa ja 4 New Crow Quadro pystyy pitämään. Ei pystykään sillä kiritilaa saakaan 3 Nice Ass Pie kun runsaat 100 metriä matkaa maaliin, mutta 6 Boy Stoughton vastaa karkaa muilta. Johtaa 10 metrillä sisärataa 8 Carmen Birdland pääsee tulemaan ja tulee kakkoseksi. Kolmannesta tiukka numero 3 ja 4 välillä ykkönen on 6 Boy Stoughton. Numero 11 Wille Kempe hylätty pitkä laukka. Viimeiset 500 metriä 13.0. Kuusvitosen päätöskohteen kunniaksi Boy Stoughton päräytti kolmannen voiton putkeen, mutta Kari Rosimo, onko tämä hevonen sinulle kuinka tuttu viime ajolta? No ei ole, että mä ajoin ensimmäistä kertaa, että sen verran AP kertoi valmentaja tuossa, että nopea startista ja niin se kyllä tiesi mistä puhuu. Mitäs muita ominaisuuksia spottasit tästä hevosesta tuossa kilpailuaikana? No ei tästä oikein voi nyt huonoja puolia ainakaan etsiä, että voitti todella helposti ja korvat kiinni maaliin, että jatkoa ajatellen, että uskon, että pärjää vielä jonkun aikaa. Eli ei vaikka kuinka kaivellaan, niin ei löydetä tästä mitään oppikirjan vastausta tästä esityksestä? No ei löydy kyllä. Lopetetaan kaiveleminen. Paljon onnea. Kiitos paljon.